Tervehdys katsojat. Tarjotaan pieni pikainen pyrähdys tässä mun kotistudiossani, jossa kuvailen näitä tennistykkivideoitani. Kesäkaudella toki ammuskellaan jonkun verran ulkona ja ainakin Nurmekseen olisi jo paukepäivillä tarkoitus tänä vuonna kulkeutua. Niistä myöhemmin sittemmin. Mutta näin kotiolosuhteissa sisällä ammuskellessa niin mä oon jonkun verran tämmöistä leikkihenkistä studioa rakennellut tähän. Tilahan siis ensinnäkin on tällainen kylmä konehalli. Puurunkonen, harjakattonen konehalli. Ja tänne jossain videossa olette ehkä kuullutkin, kun kuuluu lotinaa tai tuulen uiverrusta ulkoa. Tää on tilana kylmä, jos ulkona on kylmä, niin täälläkin on kylmä. Ja paikotelle, jos ulkona on ollut oikein kylmä, niin täällä on kylmempi kuin pihalla, kun täällä lämpiää tavattoman hitaasti. Paksu betonilaatta lattiineen ja muuta vastaavaa. Anyhow, täällä kerrottakoon systeemistä. Tila on tietysti normaali käytetty vallan varastona, mutta mä oon tälle rakkaalle pikku videoharrastukselle niin vallannut nurkan tästä. Kuten näkyy, niin täällä on vähän muutakin, kuten tuo mun kuorma-autoni tuossa vieressä. Anyhow, kattoon mä oon ripustellut muutamia tämmöisiä klassisia vanhan koulukunnan kuvausvaloja. Nykyään tietysti jos kaikkea kivaa LED-ratkaisuja ja muuta vastaavaa, mutta nämä oli halpoja ja helposti äkkiä saatavilla. 2000 wattia kappale, säädettävällä valokeilalla varustettuja 3200 kelvinin. No toki tällä himmeäksi säädettynä ne on paljon lämpeämpiä, mutta täydellä potkulla niin noin 3200 kelviniä tyrkkäävät valoheittimet. Ja niitä on tosiaan 6 kappaletta, eli 12 000 wattia on potkua. Se on riittänyt hyvin siihen, mitä mihin tämä Sony RX100 Mark 4, jolla tässä nyt itse asiassa paraikaa kuvaan, niin, jota käytän suurnopeusvideoiden, niiden 1000 freimiä sekunnissa videoiden kuvaamiseen. Tässä on kaikki, mitä jäi WC-pöntöstä jäljelle. Tätä on ammuttu 2 kertaa betoniammuksella. Ja tämä on ehkä kauneimpia, ellei kaunein suurnopeusvideopätkä, mitä on saanut aikaiseksi, niin nämä pari laukausta. Siitäkin video on tulossa ulos ja todennäköisesti on ehtinyt ulos ennen tämän videon julkaisemista. Tuossa aikaisemmin tuli väläytettyä myös mikroaaltouuni ja soseiksi ja Nokian kännyköitä tähän tuhoutui. Mulla on ollut perinteisesti tapana ammuskella näitä Ikean LAC-pöytiä. Tämähän nyt ei sinänsä ole mikään erikoisen kova referenssi sille iskuvoimalle ja tuhokyvylle. Nämä on kuitenkin oikeastaan pahvia nämä pöydät. Mutta ei voi tänne sanoa, etteikö ne hajoa aika näyttävästi. Jees. Kuvauskaluston mä oon sijoitellut tuohon pääasiassa. Siis tämä kamera, jolla nyt kuvaan, sijoittaa yleensä tuossa valttiarallaan. Tuossa kolmijalassa, siihen tulee itse asiassa kaukkokäyttökaapelikin, näkyy maassa. Varsinainen pääkamera ikään kuin on tuossa. Panasonicin AG HCM 40 tai jotain sinne päin. Kuitenkin niin tuolla mä kuvaan 1080p 25 videoa. Se ei ole tänä päivänä paljon, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa päästään nostamaan tuotantostandardia, mutta se on nyt se, millä mä julkaisen videot pääsääntöisesti. Joskin esimerkiksi niin kuin tässä videossa kuvaan paraikaa 1080p 50, joten tämä voisi hyvin sellaisenakin julkaista. Sinänsä aika epärelevanttia. Valaisimista mainitaan vielä, että niistä 5 on katossa ja 1 on tällaisella kivalla lattiajallustalla, joka tosin nyt tänittää tuossa aina paikallansa. Muista kameroihin palatakseni, mulla on tulossa Kiinan GoPro jostain maailman ääristä, mutta sitä odotellessa tuolla katossa, jahka sokea löytää tuolla asti. Siellä on kaverilta lainattu GoPro Hero 4 Black Edition. Se on aika kiva värkki, olen tykästynyt. Kännykällä etäkäyttö sujuu aika loistavasti. Ja kuvauspäivän aluksi täytyy kattoa viedä ja kuvauspäivän lopuksi ottaa sieltä alas, mutta siinä välissä saa kaikki videot kuvattua, törkättyä kännykällä videot pyörimään ja
tätä rataa. Tarvittaessa ne voisi myös ladata sieltä alas, ja tosiasiassa ei olisi mikään pakko ottaa katosta välillä alas, mutta mukavampi pistää muistikortti koneeseen. Vedin sinne sähkökin, jotta ei tarvitse miettiä akun loppumisia. Täällä sitten kun tullaan alas, niin yksi retrovideokamera lisää löytyy tuolta tykin takaa. Sillä yksilöllä niin on kuvattu kans jo monet tennistykkivideot. Ei edusta maailman kovinta huippua, mutta kyllä siitäkin aina yhden kuvakulman saa. Tennistykki itsessänsä, jos tämä jollekin ei ole tuttu, niin suosittelen vilkaisemaan viime kesänä julkaistun tuo niin esittelyvideo, jossa kävin tykin tekniikkaa läpi. Jees. Tässä tuo niin maassa makaava sähkö, tämä oli käytössä mikroaaltouunin laukaisussa. Pistin eri vikavirran takaa sille sähköt, jotta ei tule samanlaista yllätystä, mitä tuli aikanaan eräässä monitorin ampumisessa. Vikavirtaisuuden kytkin on tavattoman nopea ja se on kovin ikävää, jos katsoo kuvauskriittisiä sähköjä kesken, joten tämä on nyt eriytetyn sähkön perässä. Jees. Käydäänpä katsomassa tuolta takaa. Ja tässä kaauksessa tämän pulpetin takaa, tältä ton polykarbonaattilevyjen takaa kurkistelee siinä vaiheessa, kun tykillä päästelen menemään. Tässä vasemmalla surisee 6-kanavainen himmennin valosäädin, miksi halutaan sen kutsuakaan. Sille on 32 ampeerin kolmivaihesyöttö, 230 volttia per vaihe tietysti, jolla syötetään sitten näitä halogenivaloja. Kätevästi tuossa käsillä olisi näitä, tähänkin taas olisi modernimpia ratkaisuja, mutta tämä oli taas edullinen ja kohtalaisen toimiva. Anyhow, täällä on sitten tykin ohjaustekniikat, tykin ohjauspulpetit ja tätä rataa. Ja tuossa itse asiassa puhelimen ruudulla näkyy kivasti tuon katossa olevan GoPron ohjaus. On toimiva ratkaisu, ei voi muuta sanoa. Jees. Mitäpä tästä? Tila on suurin piirtein tässä vallattuna käytössä 9 metriä pituussuuntaa ja leveyttä on jotain, mitä tuolta katosta nyt arvioittis, 5 metriä. Kyllä, osapuilleen sen verran. Ja siihen on nyt mahduttava, enemmän tilaa saisi olla, etenkin tässä on suurta ongelmaa päästä kameroiden kanssa riittävän kauaksi, kun ei kameroissa vaan riitä kuvakulmat. Pois lukien Action-kamerat, joissa on aivan mahtavan leveitä kuvakulmia, mutta ne ei taas sitten, no miksei se nekin vaan olisi ratkaisu moneen kohtaan. Ja koska esimerkiksi eilen kuvatessani Nokia 3310 ammuskelua, niitä meni muutama rikki, vaikka se on kuulemma mahdotonta, niin niissä oli kuitenkin litium-ioniakut, niin on varautunut tähän pieneen tulitaisteluun alkusammutukseen tarvittaessa 5 kilon hiilidioksidisammuttimella. Tätä mun kuvaussysteemiäni ruokkii työmaakeskus, joka on tosiasiassa, siellä on 32 ampeerin kolmivaihesyöttö, eli 230/400 volttinen kolmivaihesyöttö. Ja tämän perässä on nyt sitten kaikki mun kuvausvaloni ja suurin osa muustakin tekniikasta. Painelmakompressori, hypitään asiasta toiseen, joka syöttää tennistykkiä, on tuolla peremmällä taimpana paikassa, jotain aiottelen näyttää, mutta anyhow, senkin ohjaus on tuotu kätevästi ohjauspulpettiin. Kuulisin mielellään porukalta erilaisia mielipiteitä, ajatuksia, ideoita siitä, mitä mä voisin täällä ammuskella. Ideoita on omastakin takaa ja hyviä ideoita yhdeltä ja toiselta kuultu. Ja niitä tullaan tässä pitkin kevättä todennäköisesti enemmänkin näkemään. Nyt on pari hyvää videoa tuossa valmiina purkissa ja lisää pitäisi lähipäivinä kuvata. Mutta arvostan kovasti, jos väeltä tulee vastaavanlaisia ideoita, kuten tuo WC-pönttö, jonka ideaan on syyllinen Teemu Valkeakoskelta. Yksi parhaimpia ideoita ikinä. Tuli niin näyttävää jälkeen, että oksa pois. Anyhow,
eipä tässä muuta. Kiitos katselusta, ja jos et ole vielä tilannut, niin tähänkin voi tilata. Ei pakko ole. Mutta ei mitään, pitäkää tunkkinne. Kiitos, hei.